Mä kysyisin lääkäriltä, saanko mä hiukan mennä mettähän kävelemään? Ihan hiukan vaan. Muuten seinät kaatuu päällä ja mistä ei tuu mitään. Pitutti niin mä menin siinä vain. En mä ollut kenelläkään paha eikä kiukutellut. Mitä mä toisille ihmisille, kun niilläkin voi olla vaikea. Anteeksi, nyt kukko vaan. Mulla on kiertokulku. Mitäkin suuli tietää? Sä tiedät sen, että sua tarkkaillaan. Siellä perkele oli alkava kapi. Oi. Se näkee, että se on hännänpää ja... Tarttuu kohtalaisen helposti. Oi luoja. Kyllä mä olen sekaisin, saatana. Nyt kun mä näen sen luonnon siellä, mä näen sen aidosti. 4 pentua, 5 pentua. Kyllä! Fuck you, maailma! Heti kun kuuluu ihmisten ääntä, niin pois ja heti. Kun se meidän mailla, Rantalan mailla, niin täällä ei kukaan tule kiusaan. Mitä kuuluu tehdä, kun näkee iso tähdenlento? Mä toivon ilmeksi kaikki hyvä.